taas, mitä meillä oli. Joo. Tää on nää jälkitaudit. Tällaisia. Joo, elikkäs. Igori pitäis pistää hengiltä. Siltä mä en oo jostain syystä eetteri släpiä saanut, tai sitten mä hukkasin se tai jotain muuta tällaista tyhmää. Edelleenkin sais huutata näitä visionäärien släpiä. Aseistusta voisi myöskin hommata lisää. Tämä on semmoinen puhdettu, ja tietysti kannattaisi ehkä olla niin kuin mahdollisimman kova, kun lähtee loppupeliä pelaamaan. Suunnitellut, että tämä on kompleetattu. Nämä kaksi voi tappaa kerralla. Venien huoneisto pitäisi tutkia. Ja myöskin niinku ton Frankin räjähteet. Se taisi olla. Aleksiksen tosta noin niin kun ei tiedetä juhlissa kuka se on. Niillä on kaikki naamarit. Frankia morjastamassa. Varustus on tällainen. Lamurhäkilä. Tää minä en ole. Ehkä näitä pitää vähän harventaa ennen kuin yrittää mennä. That's dead?
tää menee tosi hyvin taas. Tämä vie meidän myrkynä. Tarkkuus, kiväärilava. Ei granaatteja, ei granaatteja. Mulla on granaattijallet ja... Ottos workshop. Okei, tänne tarvitaan koodi. Jokin saa sen palamaan loppuun. Palamaan yksityisesti tonoton paikan niin kuin keskipäivällä. Täytyy vaan yksinkertaisesti niin varmaan lupata tää päivä. Harrietin voisi käydä muurihaamassa saman tien. Mutta miksi ei? Miten tänne pääsikään sisään? Tyyliin kerran tehnyt. Pääsi ainakin tonne. Päästä muuten hiipien jostain. Oliko vielä kaiken lisäksi viereistä varastosta? Mä alan pikkuhiljaa muistaa tätä näin. Mutta residuumit.
Aa, täältä pääsee. Sparks ignite gas. No, toi ainakin huolehtii kaasusta. Ei pääsi juuri ja juuri pakoon. Hauska olla näkymätön tarkkaan pois. Pääsee ilman hälytystä. Et nähnyt mitään. Näkymättömänä pääsee. Se oli yllättävän helppoa. Kannattaisi melkein vaan odottaa seuraavaan päivään. Jos että mä menetän kaikki
päivitykset tästä aseesta. Joo, toi lähtee. Olisi ihan kiva. Ja mulla varmaan on. Got full ammo. It may be working overtime. Maybe it's time for a break. Yep. Dangerously high voltage. Hyvä, hyvä homma. Here, buddy. Oh. Oh no, it feels colder.
You don't think it's colder? Electrical man. Niin jo tää kaapeli on sitten menettää valonsa, kun siinä ei oo virtaa. Niin loogista. Okei, täällä menee vielä virtaa. Niin vierestä tarvosta kans. Kersin asunut läpi. Takakujalle. Tämä. Someone call the electrical guy. When this started. Makes me feel really weird. Because you thought we were gonna... Yeah, I mean, no! You thought it was a loop too. Don't remember that, do you? Why would you do this? To horrify you. To make you suffer. Come on, it's fun. You would really that sort of water again. Lähtee karkuun, kun ne ottaa vahinkoa tosta pilvestä. Hyökkäyksen tossa vaiheessa sitten. Niin, 4614. Nähän kaikki koodit on siis joka pelissä erilaisia. Three things you remember about my mom. Go. Oh, let me think.
Nothing, nothing, and nothing. I know. I'm a lot more like her than I am like you. Come on, she can't have been that bad. She fell in love with you, didn't she? And then she had me. And then she got sick. You miss her. I get it. Okay. Sometimes I miss shit I can't even remember. You made your choice, Colt. At least I had the guts to say goodbye. I gotta get her out of here. Vähän turreteilla tässä näin. Näistäkin saisi päivitettyä noilla släpeillä tosi kovia. Niin kuin totesin, nämä on vähän kylmän paratiisin ehkä valinnut tämmösiä aikakokeisiin. Yeah, I know it's cold. Stop reminding me. Flappy things. Rain flap function. Niin mä oon tän vinkin jo saanut itseasiassa. Serious talk. What happened during those first 17 years I was on Black Reef? Was I alone? You told me you don't remember. And I believe you. I don't remember then, I don't remember now. Why do I keep coming back? This fucking island. Look, it's a mystery. Maybe it's the reason you came back. Or maybe it's the reason I keep trying to break it. Guess again. It makes sense. I already lost 17 years. Start forgetting why I'm here? I'd do anything to stop it. Yeah, and you did it knowing who I am. And that hurts, I get it. Doesn't change the fact that we need to leave. Like yesterday, or 1,000 days ago, or however long we've been fucking trapped here. If you spent as much effort learning as you do destroying, maybe you wouldn't have so many questions. Räjähtämään itsensä omilla raketeillaan.
hieno. I cross Frank's wires. Poor bastard doesn't know what's coming.